kehässä. Ja siinä sitten kilpailun ykkönen, Sofia Palkkina viimeinen heitto hänellä, ja kuten tuossa nähtiin ja kuten on todettukin, tasaista sarjaa Palkkinakin on tänään heittänyt, ja siitä sitten viimeinen ja viimeisen kerran Moukari ilmaa täällä Lapinlahden lauantai illassa, kovat huudat sinne ja päälle 70, tässä nähdään. Palkkina palkitsee yleisön tällä viimeisellä heitollaan ja kruunaa tämän kilpailun voiton hienolla heitollaan, ja paras heitto hänelle tänään ja sinne 70 viivan päälle oikeastaan noin. Noin, siinä sitä laajaa niittoliikettä tulee oikein urakalle ja saa Moukari hyvin kiihtymään ja saa kovan lähtönopeuden Moukariin. Ja niin on Lapinlahden kenttäennätys, alkaa sillä oikealla numerolla, kun puhutaan Moukariheitosta ja puhutaan Suomesta ja puhutaan Lapinlahdesta, yli 70 sivu. Loistavaa. 70 ja 19 kenttäennätys, vanha sellainen, siis historiaan. Oli 68 ja rapiat Katalin Divosilla.